Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa parannetaan jäähdytystä tuohon meikäläisen Turbo E30. No niin, sittenpä tässä on seuraavaksi ohjelmassa tämä keulan purkaminen. Eli tässä on itse pari syytä, mistä on keulan purkamassa. Eli ensinnäkin täällä näkyy tää letkun pätkä. Eli tässä on tuo Kusin Jussi letku menneen. Siellä on tuo säiliö ei enää peräkontissa, vaan säiliö ei enää täällä konehuoneessa, vaan se on tuolla peräkontissa se pissapojan säiliö. Niin mä letku tätä lokarin sisäistä luikeltaan tänne konehuoneeseen, mutta jossakin vaiheessa niin huomattiin, mulla on jo oikeanlainen jatkopätkä tässä, niin jostain syystä se irtosi tästä, luikahti tänne renkaan alle ja sitten se rengas katkaisi sen ja mä en tiedä, se on jostain täältä, mistä liian poikki, ei mitään käsitystä, niin tätä keulaa purkettiin se letkun pää ja vaihtaa se letku tai jatkaa jotakin muuta, että saadaan pissapoika taas pelaamaan. Sitten toisekseen niin mulla on tuolla täällä semmonen, näyttää se vähän tuolla, ei varmaan kameralla, niin tuo spallin tuollainen flekti tuolla keulalla, niin se on semmoisella lämpökytkimellä tuolla syylerissä ohjattuna. Eli siellä, muistaakseni, mikähän se on, 88/92 kaksinopeuksen lämpötilakytkiä, tuolla on relleet tuolla hanskolokoiden alla. Mutta se oli parikin ongelmaa viime kesänä, eli se on vähän liian lämmin se lämpötila siellä, että se on liian myöhään pistää flektin päälle. Ja sitten tosiaan, että se sammuttaa sen sieltä liian aikaisin. Eikä se flekti ei pyöri silloin milloin tarvii. Okei, siinä voisi laittaa tuo lämpötilakytkyen paremmin, mutta sen lisäksi tämä aika tehoton on tuo flekti, mikä siellä on. Ja plus, että se pitää melkoista huminaa silloin, kun se on aina päällä. Niin nämä kaikki ongelmat olisi nyt tarkoitus korota tämmöisellä hässäkällä, että tämä on E39 Pemari ilmastonin flekti. Mä en tiedä, täällä voi olla muissakin Pemareissa, mutta ensinnäkin tämä flekti on huomattavasti tehokkaampi tässä. Sitten täällä on tällainen valmis kehikko, mulla ei mitään kehikkoa, saa vaan surruttuna suoraan tuohon syyllärin kiinni, tuolla on se spalliflekti ja sen takia se on oikein hyvä. Siinä voisi tehdä toki kehikon, mutta tässä on valmiina. Ja tämä on vielä siinä mielessä hienompi, koska tämä tulee etupielelle. Niin kuten huomaatte, niin täällä nämä sivutkin päästään ilmaan läpi. Mutta sitten kun tämä puhelin menee päälle autopaikallaan, nämä läpät lähtee kiinni. Ja sitten tosiaan tämä puhelin puhaltaa koko syynärin alueesta ilmaa, koska täällä on tyhjää tilaa takana. Ja se on tämmöinen tuulitunneli tässä näin. Tämä on siinä mielessä tosi fiksu. Ja sitten vielä yksi syy on se, että okei, tämä nyt on väärän malli, koska mä tilasin onko se väärän flektin, mutta toi ihan perus kans, onko tää 2 vai 3 noppeuksen flekti, täällä on vastusta sillä, mutta nyt tulossa uudempi malli, missä on semmonen PWM-ohjaaja täällä valmiina, eli se menee vaan plus ja miinus sisään, ja sitten tuo moottoriohjaus PWM:llä pystyy ohjaamaan portaattomasti sitä flektin toimintaa, eli mä vaihan tuon lämpötila-kytkimen, mikä tuolla sylärin päässä, niin mä vaihan sen tuoksi lämpötila-anturiksi ja sitten moottoriohjaa se uusi MS3, mikä mulle tulee, niin se lueskelee sylärin lämpötilaa ja sitten se sylärin lämpötila ja noppeuden perusteella se sitten PWM:llä ohjataan tuuletetaan sillä, että ei ikinä pitäisi päästä tuo sylärin nesteen lämpötilan korkeaksi, samaten myös koneen lämpötilat ei pääse. Ja siinä on sekin, että tämä ei vitumasta pöhinää pidä, vaan tämä pyörii sitten hiljaa jos tarvii ja koska se pyörii hiljaa, niin se kerkeä siinä jäähyttää sillä, että se ei tarvitse ikinä pyörittää lujempaan sen. Ja koska mulla ei ole mekaanista flektiässä ollenkaan, niin se on siinä mielessä ihan hyvä. Sen takia, mutta jotta tämä saa paikalleen, niin pitää tämä keula purkaa. Eli maskit lähtee, pyskyn lähtee ja pelti lähtee täältä. Ja sittenpä se on siinä. Mä olen vehkeessä paljon purettavaa tällaisessa keulassa, niin aletaanpa purkamaan mitä tuota löytyy. No niin, ja tämä puskurinen tosiaan lähtee täällä vaan. Muistaakseni 2 pulttia täällä alla, eli tai siis face missä on voipuskurissa. 2 pulttia täällä alla ja laataan ne pultit täältä näin ja tää puskureissa vetämään otetaan vaan noiden vilkkojen nuo johot sitä pois. Oi. No niin, ja nyt ehkä aletaan paljastumaan tällainen ihan vakio ekologimpi ookka, eli täällä näkyy tämä meikäläisen
välijäähdin on ja sitten mulla on tämmönen Ilmastorin malli hiekkapelikin tässä, mitä on 2 aukko tulee enemmän ilmaa, plus sitten tosiaan tässä on normaalisti E3 peltiä, mutta mä oon leikannut ne pellit pois, että mahtuu tuo välijäähdin tuohon aukkoon, mutta pikkusen isompi homma mitä muistin, nimittäin nämä lokarit pitäis tästä levittää. Eikö pitää mun? No. Minä puraan sen verran mitä tästä tarvii. Otetaan nyt nämä maskit vaikka tästä pois ensimmäisenä. Tämä on tästä vaan nostetaan. Nämä lähtee näinkin simppelisti tätä irti. Sitten nämä maskit tosiaan, valomaskit täältä, niin täällä on 3 klipsiä päällä, tai pitäisi olla 3 klipsiä sitä heti. Kuinka monta siinä on ajan saatossa mennyt hukkaan näistä, mutta 3 klipsiä täältä auki. Sitten muistaakseni saattaa olla ihan ristipään ruuit nämä oikeesti, mutta mä oon pistänyt tämmöset peruspuuit, mitä käytetään. Niin nämä se mitä on. No. Sitten tarkkasilmäisimmät huomaa, että mulla on jenkkimallin maskit tässä, koska tässä on tämmönen aukko tässä ylimmässä rivassa. Normaalisti euromallista mä oon suoraan tämä ripa tässä näin, mutta mä tilasin uudet ja en vasta hoksannut sitten kotona, että hups, nämä on vääränmalliset, mutta nämä jenkkimallin maskeja täällä Euroopassa näe missään, niin näytin nämä paikalle, niin onpahan siinä mielessä vähän erikoisemman näköinen. Ja nämä klipsit tänne talteen, niin ei mene hukkaan. No niin, ja itse tosiaan tämä fletkin kytkeminen tulee olemaan helppoa, koska mullahan valaukset tulee säätään tänne paikalla tää flekti. Vilteman kiinni, että ottanut periksi. No niin. No joka tapauksessa niin täällä tulee aika helppo kytkeä, koska täällä on tuo lämpöanturille menee parikin johtoa, sitten menee maajohto ja sitten täällä on menee plus ja miinus releitä tänne flektille. Periaatteessa tänne ei tarvitse tehdä yhtään mitään muutoksia sillä tavalla. No pitää toki tehdä, mutta ei tarvitse vettää johtoja hirveästi, eli mä pistän vaan tälle flektille tuon plussa ja miinuksen. Sitten lämpöanturille tämän toisen, johon toinen niistä näistä on maasilämpöanturille ja sitten tämä 3. johto, mikä tänne tulee. Mä pistän tällaisen PVM-ohjauksen oileflektille, niin mun ei tarvii vettää tuonne hirveätä määrää kaikkia johtoja. Voi hyödyntää näitä johtoja mitä täällä on, eli tuosta on tuo pikkupätkä, otetaan pois. Tuo 3. johto ja sillä siistii. Niin, että mä saan tämän keulapellin tästä irti, niin mun pitää avaamaan kaikki ruuvit siitä ja tämä puskuni kiinni, tulee tätä sisäpuolelta kiinni, niin tää pitää löytää irti ja sitä varten pitää tää muovi ottaa tätä eestä pois ja mun mielestä se pitäisi olla semmonen pohjamuovi tässä näin, mutta mä en muista, siellä oli joku syy miksi mä sitä pistin, oliko se rikki tai se ei passannut tuo uuden moottorin kanssa takia. Mulla on vielä siihen kehitellä hommaa, mutta otetaan tämä yksi muovi sentään tästä näin pois eestä, että päästään tuonne käsiksi ja tapauksessa. Ei kannata säikähtää sitä ja E30 ei näytä näin hienolta täällä lokaarissa. Ja kun en tunti tätä autoa entisöitettä, niin mä ei todellakaan ostaa se näyttänyt tältä. Jos tosiaan E30 ei näytä tältä, niin ei kannata säikähtää. No, tuokin lähtee, se haittaa. Sitten tosiaan otetaan tänä kiinnikin tästä. Tämä on siellä perseessä, kun mä joutuu käyttämään irti, niin mä tulen tuonne kaikki säätämään aukot kohdalle, mutta no, jospa se siitä. Nyt joka tapauksessa joutuu käyttämään irti, koska tässä on tuo Kusi Jussin pelaaminen katastuksen. Noin ja
on siinä irti ja sitten vielä tuosta tämä ruuvi. Noin ja sen pitäisi siitä pikkuhiljaa liikuskella. Joo, se on nyt irti, eli sitten ei ole enää muuta kuin... Heillä hetkinen. Missä kaikkialla se oli? Eikö oli se saatana tuolta? Kiinni. Täällä on jo useampi vuotta aikaa, kun mä oon ehkä entiseen, niin en muistakaan mitä kaikkea tässä piti irrotella. Täällä on nurkissa nyt toroksit. Mä en oo muista ihan tarkkaan oliko niinku alkuperäisessä ylä- ja alapuolellakin, mutta mä oon pistänyt kummallakin puolella elikkä sen takia, koska tämmönen ruuvilen korkea ja tänne toroksen paljon matalempi, niin että se hierot täällä puskurissa ja muuta, niin täällä on tämmönen toroksi alun perin. Mä en muista oliko se yllä vai alla vai kummallakin, mutta mä oon pistänyt kumpaankin. Niin, haasta aletaan pääsemään käsiksi sinne mihin tarvitteen päästä. Ja vasta tämä välijäähytin tästä eestä pois. Joo. Ei tämä soi niinku tuolla Mighty Carmutissa soita. Tää on varmaan viallinen meikäläiselle. No niin, ja nyt me pääsin tähän itse päähommaan, eli tää flexin poisto. Ja tosiaan näköjään piiltämän kiinnikkeistä on kaksi antanut periksi, että täällä on kaksi enää jäljelläkään, pitää katkaista täältä näin. Laatukamara. Onko liikini vielä paska? Nonne, mitä pörriäkin. Jep, ja tämä syyllärihan mulla on ihan perus E363 syylläri. Ei mitään spesiaaleja. Vakiosyylläri on riittänyt. Ei tarvitse vaihtaa. Tää Rectico olisi kyllä varmaan sinänsä piisannut, jos mä ois pelannut oikein, mutta no, en tiedä. No niin, siinäpä on vähän vertailla tuo spalli ja tämä E3 Flexin välillä, eli siivissä nyt on jo melkoinen koko ero on näköjään ja sitten katsotaan, niin tuo moottorin koko on niinku melko reilusti, koska tuossa E3 versiossa niin tuo moottori on varmasti tuplasti isompi varmaan mitä tuossa spallin versiossa, eli vaikka tässä on niinku pinta-alla on tuossa Flexissä, mutta tuo moottori on pikkusen tehoton tuossa oikeesti, se saisi olla jämäkämpi tuossa spallin Flexissä, mutta tuossa tosiaan voimaa kyllä riittää ihan melkoisen kuhinaan asti, mutta katsotaan sitten passaako tuo yhtään paikallinen tuo kehikko vai että se sitä pelkkä Flexi sitten pistää. Ja tuolla sivuttaa mennään aukkoon. Pystysuussa. Joo. Itse asiassa kyllä näyttää pahalta, mutta loppuksi kun katsoo, niin tuosta pitää leikata about noin. Ja toiselta puolelta pikkasen yläkulussa. Tuo läpäkin voi varmaan vielä jättää paikalleen. Niin
sitten toisessa taitaa sujahtaa tonne paikalle, että ei sen puolesta mitään ongelmaa, että yllättää hyvälle. Mut sitten niin katsotaan, tässä pystysuunnasta tulee käytännössä ihan kiinni tuohon välijäähdyttimeen. Välijäähdyttimeen on yhtä eteenpäin, mutta tuo syläri mahtuu muutama sentti taaksepäin, niin tuo syläri varmaan liikuttaa puoli senttiä taakse tuonne lähemmäs koneetta. Siinä ei ole mitään ongelmaa, niin tulee pikkuinen hajorako tähän. Ylempi ritilä voi antaa olla, mutta kun alempi ritilä pitää ottaa pois, niin mahtuu se olemaan se välijäähdin tuossa. Mutta näytä sitä hyvältä, mutta minä tähän koske ollenkaan, koska tämä on vääränlainen, niin mä toin joko jotain itselle varaosaksi tai muuten, niin antaa tämä olla semmosena, että pitääkään sitten kun mulla on se oikea tuuletin tähän näin olemassa. Uuden Flektin PVM-ohjausta varten niin mä tarvin tämän sylärin lämpötilaa ja täällähän tosiaan on paikallaan semmonen lämpötilakytki niin kuin puhuin, mutta sitten tässä se on vaan kytkin tosiaan, tarvitaan ihan tällainen lämpötila-anturi. Ja tuossa MS3 Megassa on tosiaan, sehän pystyy kuinka monta lämpötila-anturia perittäessä niihin 0,5 voltin analogia tuloihin laittaa, mutta se on semmonen pikkuinen källi, että niissä pitää olla se, jos laitat lämpötila-anturi nimenomaan sinne, joka ei ole lineaarisia, niitä sulla on vain 2 lämpötila-anturikalibrointia tuossa Megassa, ja nehän on jo käytössä tulee moottorilämpötila-anturille ja imuilman lämpötila-anturille. Niin, jos haluat pistää lisää lämpöantureita, pitää olla joko ompaa kumpaa tyyppiä. Ja totta kai, koska me nyt anturoin jäähtyneestä lämpötilaa, niin se pistää samanlainen lämpötila-anturi, mikä tuolla moottorilla itessä on. Ja tässä niin mulla nyt on se M52 lämpötila-anturi. Tää nyt valitettavasti sattuu olemaan, tämä lämpötila-anturi sattuu olemaan tuolla M10 kierteellä. Niin nyt jos huomaat, että mä näyttää vähän hassulta, niin mä pyörin tähän M10 kierteen korjaussastasta tuon helikoodin tähän ympäri, niin mä nyt muuttaa M12, eli samaksi kierteeksi mitä tuossa syylärissä on. Että ei se nyt ihan ole, mutta siis on tarpeeksi lähet, mä saan kiristettyä tämän näin. Niin tää lämpötilanturit menee tuohon syyläriin suoraan. Mulla on jostakin johtosarjasta pöllitty liitin siihen. Niin tässä on tosiaan mittaristolle on lähöt tässä näin, ja sitten on tuolle moottoriohjaukselle, nyt käyn tosiaan moottoriohjauksen lähöt tästä, ja tämä lämpötilakytkimen liitin mulla on täällä on tosiaan maa tulee, sitten tulee ykkösnoppeiden ja kakkosnoppeiden lähtö täältä lämpötila-anturilta, niin mä pistän toisen vaan näistä toisen johtosta maahan, toinen vaikka ykkösasennolle, se vetään tuolle anturointoisen mekalle, ja sitten mä kolmas johto, niin mä siirrän tänne sille Flektille menemään, se tulee PVM-ohjaus mekalta, että nämä kun mennään releille, niin mä siirretään tuonne mekalle nämä 2 johtoa, niin saa tuo homma pelaamaan, eikä tarvitse mitään ekstra. Ainoastaan mitä pitää vielä tehdä lisää, niin on sitten tosiaan se rele pitää saada päälle tälle Flektille. Mä pistän vaan sillä, että silloin kun autossa on virrat päällä, niin se rele on päällä ja tulee Flektille virta tuonne johtoihin. Niin tehdäänpä semmonen muutos tässä näin nyt. No niin, ja pujotellaan se tuonne syylärille takaisin. No niin, että tuo lämpöanturi saa vaihtua tuolla syylärissä, niin mä lasken vähän nestettä pois, että ei sotke jokea paikkaa, koska niin kuin huomatte, niin syyläristä nesteen laskeminen on mahdollista ilman, että sotkii joka paikkaan. Täällä on näppärissä tommonen letkun paikka tuolla, jos sen saa selvää, niin mulla nyt ei tarvi letkua, kun se voi suoraan valuttaa tuonne säiliöön, mutta kumminkin voi tehdä ilman sotkemista. No niin, ja tuolla on tosiaan se lämpökytkin, niin otetaan se pois sieltä. Täältä nyt tosiaan pitäisi tulla nestettä, kun valuupi syyläri tyhjäksi. Näköjään tulee. No pikkusen, ei paljon. Ihan tarpeeksi tyhjäksi tullut. Tähän joku tiiviste pitäisi olla. No, me on kyllä mielestäni pistänyt sen tiivisteen, vaan nyt siihen tulee tommonen viton O-rengas, niin pistetään sen sinne. Ei muuta, ei se mene. Niin, pitäisi ajaa kyllä asiaa.
siinä pysyy ja liitin kiinni. No ja se on sen puolesta valmis, sille ei tarvitse tehdä sen mitään enää. Että sitten vaan tuolla autopuolella yrittää johdotukset muuttaa. 3 weeks later. No niin, valitettavasti nyt ei ollut tarkemmin näytä, että miten tämä flekti meni tähän sylärin paikalleen, mutta tässä oli sattunut pieni mittavirhe näköjään tämä E3 flektihässäkkä. Tämä oli about puoli senttiä paksumpi, mitä mä olin mitannut se olevan. Ja se, että jos tässä tilaa ei ollut niin milliäkään ylimääräistä mihinkään suuntaan, niin se puoli senttiä aika paljon, että oli pielessä, niin mä oon tässä viimeisen 2 päivää taistellut tämän systeemin kanssa, että sai mahtumaan. Eli lopulta tässä nyt tehty sillä, että mä tuhosin jo yhden tämmöisen flektitelineen tässä, että mulla on toinen siellä, että sai järkevämmin niitä varmasti ilman menee tonne syylärille siellä morattua. Ja sitten se on suoraan tuossa syylärissä kiinni, se on ihan vain nippu sitten, että siellä kun en parempia kiinnikkeitä keksinyt sille ja kyllähän ne siellä pysyy ihan varmasti. Niin se on suoraan tuossa syylärissä kiinni ja syyläri on sitten alkuperäisessä kumikiinnikkeellä siirretty se puoli senttiä tuonne taaksepäin, että se niin mahtuu olemaan, että tämä flekti tällä näin pyörii täällä kuulerin takana ihan täysin, että kuulerikin on sillä niin parin miklin päässä tuossa keulassa, että siinä ei ole oikeasti yhtään ylimmäistä tilaa tässä näin, niin oli vähän pakko tehdä sillä, mutta nyt vihdoin ja viimein kaikki istuu siistitti, täällä on kaikki paikalla niin kuin pitää olla ja tämä tosiaan suomassa, että tämä Ouvon Mökkylän tässä Syylärin kuin tämä flektin kyleissä, eli se on sellainen PVM-ohjausmokkula, eli se ei ole mikään on-off tuuletin tai sitten jollakin vastuksen nopeus, vaan täysin portattomasti PVM:llä säädettävä tuuletin. Eli niin pystytään, mekalla olisi oletus ainakin, että pitäisi pystyä ohjaamaan tämä kierroslukua tuon syylärin lämpötilan perusteella, niin kuin mä tosiaan sanoin. Ja tää nyt muutettu sillä, että mulla oli tämä liitin täällä näin, niin täällä tulee plus ja miinus releiltä, se pitää pistää sillä, että kun auton virrat päälle, niin rele menee päälle. Nyt aikaisemmin se oli sillä, että se rele ohjaa tuo syylärin lämpötilan mukaan, mutta se pitää muuttaa sieltä. Ja sitten tämä yksi ylimääräinen johto täällä menee keskelle sille PV-ohjaukselle ja se pitää laittaa mekalle. Niin oletuksen saadaan sitten ohjattua tuota syyläriä kuin tätä flektiä tässä. Että jos ei, niin sitten joutuu varmaan taas purkamaan tuo pois ja pistämään, mutta toivotaan, että se pelaa. Mutta eikä siinä, että varmaan keula katsotaan loppuun tässä seuraavaksi sitten. Ja enhän minä sitä kerennyt kasata, mutta flektin toiminta oli pakko testata vielä ihan mielenkiinnosta.
Technique sanoi ryssä, kun Saran näki. Eli meidän hieno PVM-ohjattu flekti pelaa näköjään kuten pitää ja mahtuu pyöriä ja tuntuu ilmakin liikkumaan aika reilusti verrattuna tuohon alkuperäispalliin. Eli tavoite saavutettu, niin eiköhän se tämä jakso ollut tässä näin ja jatketaan ensi kerralla sitten uudestaan. Varmaan pistään tuo kone loppuun sillä kertaa ja ehkä pitää, en minä tiedä, bensajärjestelmä tehdä vihdoinkin valmiiksi, kun ei se ole vielä tehty loppuun ollenkaan. Mutta joo.